Huomenta päivää kaikille. Tässä on Lime. Ja tässä on Laku. Ja tänään me tehdään Q&A-video, eli vastaillaan kysymyksiin. Ja me ollaan saatu ne kaikki kysymykset meidän tuurikavereilta. Joo, Ja me katsotaan ne täältä puhelimesta. koska meillä on ne täällä. Ja joo, me voidaan aloittaa nyt ekalla kysymyksellä. Eka kysymys on, että mikä on paras asia turrifandomissa? Ja no ehdottomasti se, että saa uusia kavereita ja voi pitää hauskaa yhdessä. Ja hengailla muidenkin kaa. Joo, ja turriliitit. Ja se on niin vaan turrien hauskaa. kaa olla. Niin, se on kiva harrastus. Joo. Sitten seuraava kysymys on meidän lempituuritubettaja. No ainakin Joo. Säätivuus oli, mutta se ei ole tehnyt miljardin vuoteen videoita. Muuten se oli tosi hyvä. Joo, ja no niin, mut Team Furripäys on myös, mutta sekä ei tee enää niin aktiivisesti videoita ja tälleen, mut joo, ja no of course me, no ei oikeesti. Joo, todella. Joo, ja Suomi Turrit, menkää tilaan niiden kanava, ne on hyviä. Menkää. Joo. MP Kanes, Se oli hyvä! Kanes on hyvä, okei. Oikeesti varmaan kaikki kanesit on tosi kasvatiin. Joo, ja jos et ole maistanut Kanessia, niin mikä sua vaivaa? Ei, no, mä tykkään siitä, mitä Bubblegum, Hattara. joku semmonen. Se on kaikki, se on ihan Se on hyvä ja sit mä tykkään Picasso siitä. Picasso Just on niinku kaikki on ihan sikahyviä. Joo. Kanesit. Eli sitten, että minkä ikäisiä me ollaan. No mä oon 10. Mä oon 09, mä oon 12 ja täytän kesällä 13. Joo, ja mä täytän myös kesällä elokuussa. 11. Joo, just vähän. Montako suittia teillä on? Mulla on 2. Tai no, se ei oo vielä valmis, mä voin näyttää sen, oottakas mä käyn sen. Tällainen. Tää on mun, Hän on Bex. tää on Bex. Tää on mun eka ite tekemä, joten älkää tuomitko. Mä tiedän, tää on vähän. Mutta ei ole todellakaan vielä valmis. Ja- Valmis. Joo, tää Ja- kuono on vielä nyt tänä, koska mulla loppuu kuumaliima kesken, joten mä en saa tätä kuonoa vielä tehtyä kunnolla, mutta siis mä voin näyttää tätä mun päässä. Niin, siis mulla on yksi suitti, eli tämä Laku. Ja no, Limellä on Lime ja Bex, joten 2. Joo. Tää on siis poikasuitti. Moi silmäriviil, koska täällä ei oo vielä silmiä. Joo, tää on vielä vähän kesken ja mulla ei oo vielä karvoja, mutta mä saan ne osan karvasta jonkun ajan päästä, vähän ajan päästä, ei siihen oo niin kauaa ja mun pitää ostaa loput karvat itse, mutta täällä on tällaiset hampaat, joo. Ja sitten saa tältä. Ja nää korvat on tosi kivat. Joo, Joo. täällä on näin hieno. Montako persoonaa kautta hahmoa teillä on? Aivan liian monta. Okei, ota. Mulla on Lime, Nikita, Bex, Domino, sit kai yksi tyyppi, jolla ei ole nimeä edes. mä en muista sen yhden nimeä. Oikeesti näitä on niin monta, mä en edes muista niiden kaikkien No siis, nimiä. Koska... mulla on tää Laku, ja no, se on ihan tehty. Ja sitten Pätkis, se on silleen, sitä, mä en oo tehnyt sitä kai niinku. Se on vaan niinku, se on silleen. Joo. Joo. Niin, joo. Tässä on siis Lime on mun fursona, pääfursona. Bex on mun toinen mä oon sanonut sivufursona. Ja no sit mulla on vaan näitä OC ihan 100 miljoonaa. Ja jotkut mä oon tehnyt varmaan 2,5 vuotta sitten, niin en mä muista niiden kaikkien nimiäkään edes, mutta niitä on paljon. Ja mikä on meidän lempijuoma? No kanesit on No varmaan se kanes, niinku, tuli kaikki kanesit. Ja sitten se mustikka rammune on hyvä. Ja Joo. ootko mä muistanut? Mä tiedän. Mä oon muistanut sitä. Mustikka rammune on hyvä. Ja sitten no Pepis. Eli Pepsi. Joo. Ja Sprite on tosi hyvä. Joo, meillä on semmoista Spritein makuista mehua, että siinä ei ole hiilihappoa ja se on tosi hyvää. Nyt tuo on semmoista tiivistä mehua. Sitten vielä viimeinen kysymys, eli kuka on sun paras kaveri Turri-fandomissa? Tai Se, meidän paras kaveri? no siis, ainakin yksi Furry Girl, se on se TikTokki, menkää seuraamaan, mä laitan sen tähän, koska mä en ole ihan varma miten se meni. Niin, se on, koska my wife, joo siis, se on meidän isot läppä, ja siis, joo, se on hyvä tyyppi, ja sitten, no, Ja me tehtiin sen kanssa TikTokiin duet.
semmoinen hieno video, menkää kattoo se. Niin ja siis jos ette vielä tiedä, niin meillä on TikTokissa se käyttäjä, niin menkää ihmeessä se usein. Lime_lapu. Joo. Siis tässä oli tää video. Ja jos et ole vielä tilannut meidän kanavaa, Niin tee se käytte nyt. siitä älhäältä tilaamassa. Mä en kyllä tiedä, miksi kukaan kattois meitä, jos me ei, tai siis jos joku katsoo meitä ja ei ole tilannut meidän kanavaa, niin mitä? Ja ihmeessä tykkää tästä videosta. Joo, tykätkää tästä videosta, niin saat lisää hienoa kontenttia, koska me ollaan niin hyviä. Joo, mutta tässä on nyt nämä kaikki kysymykset. Ja Ja me nähdään ensi videossa. Moikka! moikka!